No niin, morjens vaan, se on Jyysi täällä ja tällä kertaa pelataan Simple Plansia. Tää on hauska pikkupeli ja... Aha, joo. Tää on muuten hyvä lentokone. En itse rakentanut tota tosi. Mut ideana on, että tässä rakennetaan lentokoneet. Mikä on sen hauskempaa? Taas rakentella jotain hauskaa. Tää on joku ihan pieni lentokone alkuun. Mutta... Tää on vähän mielenkiintoinen tää rakennusfysiikka tässä. Tehdään tämmönen vähän pitkä ja kapea lentokone. Koska miksi ei, semmoista on hauskoja. Oo, sit tota, tollanen tohon ja... Tollanen ja... Mutta täältä vähän pyöritellään tota ympäri ja... Tai se sit tuohon alle. Jos mun tarvisin kyllä. Tai en tajua ihan mitä mä haluan selvästikään. Oho, no ei se nyt ihan noinkaan ollu kyllä. Noin. No, miksi se... Noin. Kovalla itellä nuo äänet. Musiikki niin helkutin kovalla. Mä sit pohjattelen, että mä just heräsin, mä en oo ihan täysin hereillä vielä, mä en muista selittää tos mitään. Tää on ihan siipiä vaan. No tos... Center of... No vaan kyllä se paino siirtyy tän taamus. Joo, tollanen. Näitä kaikkia kokoja sun muita voi vaihtaa ihan mielensä mukaan. Voi tehdä kapeamman, leveämmän. Vähän miten haluaa. Miten se nyt saa näyttää semmoset kuin itse haluan? Mikä se oli? Center of Lift. Joo. Sen piti ollakin massan keskipisteen takana, muistaakseni. Hyvä. Onks meillä... Ei, mun nyt tota pitää katsoa sieltä, onks meillä... On meillä siellä vähän jopa polttoainetta, kenen siivis näköjään. Joo. Laitan näihinkin polttoon. Lisää, että massa tulee vähän taaemmas. Joo. Lisätään renkaat. No ei se nyt ei kovin hyvä näytä tuos kyllä. Kun näitä ei saa jostain, mä en tiedä miten ihmiset kiinnittää enää näihin siipiin, jos ne haluaa. Ei pysty. Ei kun hetkonen. Mä itse asiassa tiedänkin miten ne sen tekee. Todennäköisesti. Testataan. Pystyks mä? Aha, no, älä nyt milloin se oikealle kohdalle. Sitten katsotaan. Oo, tuo irti ja ei sitä saa kiinni siihen vieläkään. En ymmärrä. Ei riitä ymmärrys meikäläisellä kyllä. Ei. Tuo tosiaan käännettäväksi. No, otetaan tuo pois. Laitaisiin joku muu rengas tilalle. En minä tollaista halua. Tää on ehkä vähän iso. Voinko mun säätää sen koko? Ei. Fuck. Stupid. Miksi sitä ei voi säätää? Kaikkia muuta voi säätää, minkä koko sinne sitä on. Ei. Ei onnistu. Stupid. Tunnen, että se ei tuossa pysy. No ihan jäätävän kokoisia. Mä haluan tehdä pienen lentokoneen. Sitten on tämmösiä... Nope. Jee.
No samaa. Mehän vaan kaikki niistä semmoset, mitkä ei liiku. Uff. Aha. Aa. Rupesin katsoa, että nyt ei näytä yhtään oikealta. Eli ei näytä vieläkään. On. Oho! Oho! Näin! Nyt se näyttää... Ei näytä. Massan keskipiste on helvetti. Sitten otetaan tuo. Noin. Massan keskipiste on taas tuossa keskellä, niin kuin kuuluukin. Sitten ei, kun tuo. Vielä vähän hakuisessa nää kaikki kontrollit. Tuohon. Ja... Tuohon tarvii kyllä tietysti jotain tuohon keulaan. Ei... Ei renkaita varmaan kuitenkaan. Joo. No ei se nyt ei näytä ihan oikealta sen. Tuo, nose cone. Ai, beautiful. Melkein kuin oikea poika. Oh. Oh. Okei. Okay. Sä... Nope. Ous. Voisin muuttaa sun kokoa. Voin, hyvä. Oh god. Oh god! Täydellinen. No typerä. Stupid. Tosta nyt niinku... No, ilmeisesti se toimii niinku sen pitää, mutta se näyttää saamarin typerältä. Voisko tehdä... Miks sä oot punainen? Lopeta olemasta punana. Sulla on kaikki hyvin siinä. Ei sillä näköjään oo kaikki hyvin, säkin oot punana. Mä oon tyhmä, oikeesti. Mä olen vielä unessa tällä hetkellä. Käsyyttäkö miu? Puff. No niin, nyt se näyttää paremmalta. That doesn't look stupid or anything. Shut up. It's beautiful. Paras lentokone. Tää on ikinä tehnyt. Puttuu tietysti eräs asiaa. Moottorit. Propulsion. Niin, ruvetaan katsomaan vähän. Tää toho tommonen. Se tulee toisellekin puolelle, kun tähän tulee suihkumoduuri kuitenkin. Mitäs mä otan niitä oikeesti kaksi, mutta ette sitä tiedä. Oh, that's beautiful. Puff. Joo! Tuo on hyvän näköistä. Tää ei edes voi lentää, tää kone ei ihan oikeesti. Kaikki on kyllä aika oikea kohdalla tässä. Ne kuuluukin olevan. Saapa nähdä, että tuleeko tässä mitään, lähdetään testaamaan. What the fuck? Joo. No. Joo. No, no, aika beautiful. Tää kulkee ihan perkeleästi. Wow. Tää on stabiili. What the fuck? Ei niin, ei mulla oo tässä nyt tämmösiä renkaita, mitä mä halusin. Juu. Oikeesti ihan hyvä kone. Vähän tietysti tuo polttoaine tänä kajan kuluu jonkun verran, mutta ei me semmoista välitä. Ai saatana. Oops. Restart. Njuu. Oh, wow, what the fuck? Mitenpä se kone tulee sieltä? Väärtäpä. Tärisee kuin paskaleva. Hei.
tuvella. No, oika se. Nää. Oh, what the fuck? Mitä tää laatoo? Tää muuten taas moottori. Joo, mä voin hallita tän. Mä voin hallita tän. Mä en voi todellakaan hallita tätä. Lä, sinne se, yes. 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 Mä voin hallita tän. En voi. Nää vähän huonot nää. Oh shit. Ja taas mennään. Okei, okay, okei. Okay. Ei käytä niitä moottoreita nyt. Okay, what the fuck? Mitä tapahtuu? Miksi tää tekee näin? Lähtiks mut jotain keulasta irti? Ei. Why is this so shitty now? Tää oli hyvä kone. Tää lensi nätisti. Nyt tää on tommonen... Why? Miks tää oikees niinku... Oh shit. Mulsks. Ah, tää kelluu. Nyt kätevä. No joo. Takas suunnittelupöydän ääreen. Tehdään erilainen lentokone. Ei tarvita siua. Eikä siua. Laitetaan saman tien siihen vaan. Moottori alle. Like that. Laitetaan se tolle. Laitetaan tota. Tuo. Sitten otetaan täältä näitä. Ja. Sitä voi laittaa tohon vai. Mä ei se haittaa näköjään. Vai saa ton tohon. Joo, me puuttuu nyt polttoaine ihan kokonaan. No, se vähän muuttaa tilannetta. Voi saatan suunnilleen samoihin. No, on nyt aika lähellä. On kyllä vähän alemmas. No. Fuck. Nyt se on riittävän lähellä. Sitten vaan laitetaan noille toiselle puolelle. Näin, no hyvin. Silleellä ja... Sitten ei muuta kuin... Just tajuin, että pieni fiba tässä mun designissa. Tää tuoho tollanen ja... Tuohon tollanen. Näitä vaan kaikkialle, niin se saattaa toimia niin kuin mä haluan. Näihinkin vielä. Noin ja. Noin ja. Noin ja. It's beautiful. Se pitäis toimii. Lähdetään lentämään. Hui. Tää on ohjus. Oh shit. Apua! Ohjuksi on huono ohjata. Come on! Sitten mennään taas. Tuo menee vene.
Se on meidän kohde. Me ei ikin päästä sinne asti elos. Musta tuntuu, että nyt voi sattua, jos mies tätä lähtee toiseen suuntaan. Ylöspäin! Fuck. Yritetään suvelle. Tuokin menee veneen, mennään sinne tällä kertaa yritetään. Purot otetaan korkealta kyllä koko ajan kovasti. Ei tää nyt ihan toimi niinku mie haluaisin, on ihan sama. Kokeillaan jotain mitä täällä oli valmiina näitä lentokoneita, tai mitä me ollaan down. Ei tuo jos se, tää on se, tää on uskomattoman hyvä. En tiedä kuka tän on tehnyt, mutta mun kautta se on tehnyt hyvää työtä. On vaan niin hyvä. Tää on niin hyvä lentää ja kaikkea. Näin. Näin. Tähtää. Tuo perkele. Se meni vähän liian läheltä jo. Mut mikä on mun lemppari on mennä tässä lentokoneessa? No, mä näytän. Jostain syystä tuo ei... Sitä ei voi vissiin tuhoa edes. Jarrella. Smulunk! Tää kelluu. Nyt tää on vene. Ei muuta kuin ilmaa vaan. Ja se tulee takas pintaa, perkele. No se sen verran hyvä laitos. Kissuksiin kyllä tulee, vähän vauhtiakin voisi olla. More speed. Enemmän kellukettä. En tiedä kuka tän on tehnyt, mutta mä ajattelen kuitenkin hyvää työtä on tehnyt, kun tätä väsää tässä. Ja sitten tässä on tietysti se, että kuin nopea tää on. Kun tää tulee pintaan, niin mä näytän. Hueli hiljaa. No. Sitten lähetti. Tää on ihan mahtava tää kone. Tuolla toi nopeus. Tää vähän kulkee. Tosiaan tiedä mistä se nyt ulos tuolvana. Tää ohjattavuus on vähän omaa luokkas. No niin, otetaan tasasta vaan ja... Katsotaan, saataisko sitä vauhtia kuinka paljon. Mitä helkutti? Täällä on toinen saari, mitä mä koskaan edes tajun. No hyvä, aina löytää jotain uutta näköjään.
lentokenttä. Joo. Tähän jarraillaan. Ei näin paljon. Onnistuisiko laskeutuminen vai räjähtääköhän kaikki? Me tuntee kaikki räjähtää, mutta... Ei räjähtänyt. Oo. Kyllä selvis laskeutumista. Tää on kyllä ihan historiallinen tapaus. Pikkasen näitä jarrupintoja, kun kattelee. Tää on alhaalla ja... No tossa ylhäällä. Joo, noi tulee muuten... Näköjään tosta mä en pidä. Noikin menee toistossa päällä. Ei se haittaa. Oh! Vähän läheltä mentiin sitä sillan palasta. Tässä pitäisi olla joku ihan... Niin kuin, että tästä hajoisi osia tästä lentokoneesta, mutta ei ole vielä hajonnut minulla. Tai tässä pelissä pitäisi ihan olla se mahdollisuus, että näistä hajoaisi. Joo, eihän siinä. Kiitos, että olitte videossa mukana, katsoitte tätä, bla bla bla. Ja mitä mä selitän enää nykyisin. Joka tapauksessa, nähdään jälleen ensi videon parissa. Se on sitten tältä erää. Moikka moi.